Joo, mä unohdin kuvata tää intron, niin mä halusin vaan sanoa nopea tässä alussa ennen kuin tää video alkaa. Tää on vähän erilainen video, mä en oo tehnyt tämmöstä, kunhan vaan testaili. Jos haluatte lisää kumminkin, jättäkää tykkäys ja seuratkaa mun kaveria Hasaniin, sekin oli tässä videossa. Joo, eiku video vaan. Joo, me ollaan täällä tänään. Eetu. Joni. Hatin. Matias. Matiaksen. Eetu. Tänään päivän kysymys on, mikä on sun isoin turn on? Muissa. HÄ?! Niillä on selkeät tavoitteet. Stop the cap! Tyyli. Luonne. Ja... mitä mä sanoisin? Kroppa. Eli miehissä tyyli, luonne, kroppa. En mä tiedä. Ulkonäkö. Ulkonäkö. Jotain muuta. Isukkeita. No... En mä tiiä. Se on kaunis naama ja kivat silmät. Mikä on viehättäviä asia naisessa? Naisessa? Tai pojilla sun? Mä mitään vittu. Pojilla, jos mä hommat sun mielestä. Mikä on viehättäviä asia? Missä? Kenessä? Kummassa? Kummasta sä tykkää? Ai veli tytöt. Viehättävä asia on, kun sillä on tota... Mitenkö mä sanoisin? Oota. Mun pää oota. Pois, entä pois? Mitä hyvä persoonallisuus, sillä se harrastaa jotain. Sillä on jotain tekemistä se elämässä. Okei, minkä ikäinen sä oot? 18. Mikä ikäinen? 17. What? Sä äsken sanoit 18. Mä en vaihdu. 17. Jengi vaihtaa ikää tälleen vaan. Mitä? Mikä sua viehättää miehissä tai naisissa eniten? Perse, tissi ja naama. Perse, tissi ja naama. Siinä kaikki. Joo, just näin. Ei luonne, no, ei luone. Hampaat, ei silmät, ei mitään. Tissien tilalle luonne. Perse. Entä minkä ikäinen sä oot? 19.01. Entä minkä ikäisiä naisissa tapailet? No samaa ikäisiä tai... Vähän nuorempi. Niin pari vuotta ehkä nuorempi maksaa. Mikä on viehättävin asia miehissä, tai no, naisissa? No siis... En mä osaa sanoa vähän kaikkea. Niinku mitä kaikkea? Avaa sitä vähän, mitä kaikkea? Skippaa tää video. No jos se on kaunis ja tällä, niin kyllä natsais. Okei, onks mitään muuta kuin kaunis ja... Roppa, myös. Roppa. Niin, mitään vielä muuta? Eikö muuta? Persoonallisuus. Eli ilkeä, ei saa olla kiltti vai mitä? Niinku sellainen huolehtivainen. Mitä muuta? Niinku fyysisiä? Entä fyysisiä? No pidempi kuin mä. Pidempi? Okei. Mitä muuta? No ei vaan oikein muuta. Eli pidempi kuin sä? Joo. Eli pitääkö sillä olla musta semmonen takki, missä on raitoja? Semmosii punainen, keltainen, vihreä raita. No en mä tiedä, ehkä. She want me! Ei tarvi. To be honest, don't really know. Ehkä sen fitti. Tai miten se pukeutuu. Mä homma. Like a lot. Ja sitten... Paljon outfit maksaa. Nah. Tiedätkö, you know, if sulla on hyvä tyyli, don't matter how much it costs. Don't really know. Like that. Oh shit, cut it off. Matias ja Eetu, mikä on viehättävi asia naisessa? Vai miehessä? No, ei siis... Mitä mä sanon perse tässä? Perse on kyllä kova, mutta siis kyllä naamakin on. On se. On ne silmät. Silmät just. Ja disrespecting me, mun piti sanoa persoonallisuus and all of that. Vittu, sulla ei soo perus, vittu, men vittuun täällä. Sinä painu vittuun täällä. Yeah, this is a rap. Noniin, bap.